rentous plus helppous plus katsastus. Yhteistyössä. Juho Keränen, tylyt lukemat Kuopiosta. Tulos ei nyt välttämättä ihan koko totuutta kerro pelistä. No joo, ehkä ihan kyllä melkein siinä omat paikat oli maaleja tehdä, mutta jäätiin nollin tänne ja sitten taas toisaalta 5 maalia päästettiin. Aika helppoja maaleja, että siitä oman maalin edustalta kyllä pääs kalpa hyökkää parhailta paikoilta maaleja tekemään, että kyllä se meidän puolustuspeli oli tänään aika luokatonta. Ja nyt taas se Kotla toisesta päässä, niin siinä oli sullakin aika makea paikka, ja aikaisemmin oli jo, olikohan se Ilomäki, kenellä oli siinä, tai Ilomäki tarjoili, niin tilanne olisi voinut olla ihan eri siinä eka erän jälkeen, mitä se oli. Joo, kyllähän vastustajan maalivahti otti tosiaan muutaman gamesaverin, että niin kuin sillä tavalla pelasi hyvän pelin. Mutta kyllä siitä huolimatta niin 5 maalia vieraskentällä, niin se on niin kuin, se on liikaa. No, kuinka paljon äijää kolottaa eri paikkoihin? Sulta tuli muutama aika tiukka blokki kuitenkin. No, ei onneksi pahasti, että tuli suojiin sen verran, että ei mitään kumempaa. Lauantaina olla pelikunnossa. Joo, totta kai, kyllä. Yes. Ei tässä mitään, lähdetään taistelemaan runkosarjan viimeistä peliä kohti lauantaihin ja hoidetaan se kunnia pois ja katsotaan sen jälkeen, mikä tilanne on. Se on just näin, että katset eteenpäin vaan, että ja leuka pystyy ja sitä positiivisesti vaan sitä lauantaita kohtaa.